kuulin mun kaverit Jukalta, että tää on hauska peli. Katotaan, saa nähdä. Onks tää kovien jäijien peli kuten mun, vai nynnyjen peli niinku Peten? Mä tiedän heti etukäteen, että mä oon ihan pro tässä. Pete löys mitään chanssiä mulle. Ei mitään chanssiä. Mä oon Tale ja mä oon kova äijä. Let's go. Ja mä oon tää susiukkeli. Mitä ihmettä kaikki tönii mua? Vitsi kyllä. Wow! Yes! Juokse, juokse! Ah, mä oon ihan pro tässä. Let's go, let's get it. Let's get it, let's get it. Jaa, ihan helppoa, come on, mä sanoin. Mä oon ihan pro, kukaan ei pärjää mulle yhtään. Orai, mitäs tässä pitää tehdä? En tiedä, mut mä oon ihan pro. Punainen voittaa ihan varmasti, punainen tiimi on ihan varma pro. Punainen, come on, ei voida hävitä, ei voida hävitä, let's get it. Sininen hävisi, let's go, let's go, let's go. Ei voi olla todellista, ei, mä en pelä tätä peliä enää yhtään, mä vaihan peli nyt saman tien. Let's go, seuraavaksi Fortnite, pelaa mun omalla käyttäjällä, millä itse myös Pete. Pete on itse pelannut täällä kanssa, ja se on vissiin vähän ostanut täällä. Jos on ostanut tän banaanipuvun, se on ostanut Battle Passin tälle. Se on näköjään 73 levelille grinnoi mun akka. En mua haittaa, että Pete pelaa mun käyttäjällä. Se niinku nostaa mua ylöspäin ja niinku mä saan ilmaisia skinejä käytännössä. Mä hyödyn kanssa silleen, että aina kun Pete ostaa, niin mä näen, koska tää on mun käyttäjä, niin mä voin kertoa iskälle ja sitten Pete joutuu ongelmiin, mikä on aina hyvä juttu, koska nyt mä näytän kumpi meistä pelistää pro. Mä lähdenkin heti ekasta matchista solovoito ja sitten Pete ei voi enää sanoa mulle yhtään mitään. Pete on ihan täys noobi tässä pelissä, se ei saa yhtään mitään. Verrattuna aika meitsi. Meitsi on ihan niinku... Täällä menee sinne putkistoon ja hankin sieltä hyvät lootit. Tapan kaikki. Bing bang bong. Ja sitten on erittäin hyvät lootit, millä aloitella. Tää on mun tää perusreitti, tosta noin ase. Tonne noin. Let's go, let's go. Ritillä rikki. Putkia pitkin, putkia pitkin. Tänne näin. Toi rikki, toi rikki. Arkku auki. Kattoo vähän taakkepäät, kuka ei tuu. Ovi auki. Kattoo vähän, kuka ei tuu. Tää on paras taktiikka, ylivoimainen. Tänne vähän sieltä nopea. Let's go. Avaa to, sit tuho tää. Kellen raittu jotakin turretit pois päältä, tää on erittäin hyödyllistä. Let's go. Se on sii. Nyt kun se on hoidettu. Nyt kun se on hoidettu tän nurkkaan katsi rakentaa portaat. Noin, ne rikkoo noi nurkan noi jutut, se rikkoo myös ton chestin tuolta. Sit heittää nää maahan. Kävi huva tyyri, sain noin. Sitten aika hyvät. Hyvä alkusetuppi. Voidaan kai, jos halutaan toi chesti tuolta, niin rakentaa tohon portaat. Niin menee rikki kans se. Mutta tää on erittäin pro taktiikka. Noin, tohon voi rakentaa tommosen seinä. Kuule, jos sieltä alkaa tulee porukkaa, sit voi kökkiä tässä näin. Sit venäläin tässä, että joku tulee avaa valti. Sit mennään se selkää. Noin. Sidelyllä vaut-avainta. Harmi. No ei siinä, mennään tänne venäälle ja uudestaan. Näin. Ihan vitsi helppo taktiikka tappaa kaikki. Kuka olota, että se olisi kuka. Välillä käy kuitenkin tälleen, että se valtiavain tyyppi ei uskalla tulla. Sitten pitää lähteä ettiin se. Sitten ketä sen bossin on tappanut. Ne välillä nössöilee. En tiedä miksi. Täällä yhtään hench. Siinä on yksi henchmeni elävä. Tsekataan nopeaksi bossi elos. Luultavasti ei ole enää elos. Ei se oo. Okei. Mut kävi noin. Nyt se meni sinne. Mä kuultiin kun avas sen sieltä. Kuultiin kun se avas sen tota mestan. Me päästään tätä helposti kiertää sen selkää. Se luulee että me tullaan sieltä portaista, mutta todellisuudessa me tullaankin täältä. Okei.
Tää äijä ei se tullut luuttamaan tänne. Mitä se on tehnyt? Lähtikö se niinku mun perää? Lähti vissiin. Nyt se ei tiedä, että mä oon täällä. Nyt mä lataan mun sarkisutkani, niin kun se tulee tohon, niin mä säytän päähän. That's it. Siitä päähän. Ja kaikki luutti on mun. Tää on erittäin hyvä taktiikka. Siitä ottaa kaiken tykkäämän luuti, mitä haluaa. Rikkoo nää hyllyt, niin saa helposti noin kudit sieltä. On tosta yksi tommonen. Näin. Se on aika perfect setup, mä tykkään tästä. Tällä kehtää lähtee. Tällä ei ollut tietenkin nää. Sit voi ottaa ton... Tosta voi ottaa ton glider gun, jos haluu. Mä en tiedä, haluuks mä itse sitä. Ehkä mä otan sen tohon SMGn tilalle. SMG aina on niin tää, se on niin tää pakollinen ääni. Tosi hyvä taktiikka, jos haluu nopeasti johonkin hyvään niinku asemaan, niin katsotaan tää helikopteri. Ja lähtee täällä menee. Kattoo vähän alue tolleen, joo. Tähän vuorelle voi vähän tälleen asettua, jättää helikopterin tohon. Menee vähän tonne vuoren päälle. Tekee pientä alustaa. Rakentaa pienen kopi ja sniputtelen tänne. Ei mikään niinku maailma... Ei mikään maailman aggressiivisin taktiikka, mutta erittäin toimiva, jos haluu helppoja. Jos erittäin toimiva, jos haluu helppoa Victory Royalea tallen tavoin. Ja sieltä tuli joku nörde ja tappoi mut. Mä en muista vielä sarkesutkelin suoraan päähän siltikään. Ei vitsi. Miten voi olla näin? Miten voi olla? Tää on petemäistä hävitä tälleen. En mä pysty tähän. Mun on pakko mennä raitista ilmaan. Mä en oikeesti pysty tähän.